paskan vitut. Ota kuuluttia. Ei kiitos. Hei. Ei. Moi. Terve. Näkemiin. Hyvää päivän jatkaa. Moi. Toi on kyllä. Mä menen tänne nyt puskaa äänestä puskaa. Kummekaan ei enää talliin jää. Sen kohta valjastan pienen rekeen. Klippas. Takas alas. Menee. Saanko mä haukasta? No kehottamaan. Käykö? Hyvä. Nämä ovat kyllä aivan varmasti Petterin housut. Haistan palaneen käryä. Mä oon ihan paska tässä. Poikki, katto kameraa. Talven valkojuutaleet ne. Ei vittu. Kylmän löijäin. No jos nyt vaikka menisit siitä hiljaa alas ja No niin. niin tekisit mitä pitää. No. Hei, tää on teidän. Kameran mielikkaan. Kameran mielikkaan. Poikki. Se oli aika laiha. Toinen litra se tuli näistä. Kyllä. Petteri Ovis. On kali. Meidän kläppimies. Se on nähty jo. Kläppimies nyt. No vittu kiitos! No. Pitäisikö pierasta? Omio tossa, te menette sinne! Vittu mikä outo! Ai saatana! Työturvallisuudesta pidetään huolta täällä Stochastic Filmsillä. Tervetuloa töihin, saatte keksin ja stringit. Joo, toi on sopiva. Ja nyt sä kuseet. Oh my goodness! Nakki vaan lähesty. Se on se nakkimies, se on se nakkimies. Mitä se tekee? Kauhukohtaus, äänimies on hävinnyt. The Editor. Pyöri. Joo, saatana, tässä nyt äänitellään kusta. Tunutta paskaa. Ja jos nyt tarpeeksi vituttaa, niin vittu on ihan pimeä. Olisiko iso 2000 mitään? Siellä meidän kuvaaja saatana. Hei, miksi tää on ihan valkoista? Wait for me! Tissit. Ja Make jäi auton alle, osa 4. Toiset seisovat turvallisesti bussipysäkillä. Voi vittu, saatana! Helvetti, jumalauta!
Vitu, saat Saatana! Olen kyllästynyt pelkkään palovaroittimeen. Kylmään rintamaitoon. Joo, rankat huvit. Ai kun teki hyvää. Puoli pulloa kossua ykkösellä ala. Lapsi perseeseen siitä. Jukka. Ja toimii. Paskan vitut.